No hei hei, hyvää kurttikeskiä, tervetuloa kurssittelijan sakkitarinoita kirjan pariin. Erittäin kiehtova kirja. Viime viikolla me jättiin sellaisen otsikkoon kuin Paholaisen ratsu. Ja katsottiin semmoinen esimerkki otsikolla Musta tunkeilija, jossa mustalla oli avauksessa kolme ratsua. Ja sekä se sai yhden miehen aivan tolaltaan, että miten siellä voi olla mustalla kolme ratsua pelin avauksessa. Mutta nyt tässä ensimmäisen otsikkona on Valkoinen ratsukvintetti. Ja kun tässä jos rupeaa ihan laskemaan näitä ratsuja valkealla, niin niitä on tosiaan 5 kappaletta. Ja luen tästä kirjasta. On ilmeistä, että vasta tämä ratsuviisikko olisi saanut hänet todella epäilemään täysjärkisyyttään. Oli miten tahansa, tämä fantastinen asema on täysin loogisesti johdettavissa seuraavasta lopputehtävästä. Ja nyt me katsotaan sen lopputehtävä. Ja hypätään siihen ja katsotaan, miten tämmöisen ratsuviisikko voi ylipäänsä syntyä. Ja lähtötehtäasema on tämä. Ja sen otsikkona on, ja miten se syntyy. Ja nyt teidän tehtävänä on miettiä, miten me päästään tuon äskeiseen asemaan tästä asemasta loogisilla siirroilla. Se kestää 9 siirtoa. Laittakaa vaan tauolle, jos haluatte laittaa. Mutta tässä on tehtävänä on, että miten valkea alkaa ja voittaa. Mutta tässä on nyt kyllä käynyt pieni virhe, koska ei tätä valkea voita. Tämä on Korolkovin tehtävä varmaan kauan sitten. Ei tässä vuosilukua kerrota kirjassa, joten en sitä vain tiedä. Jos tiedät sen, niin kerrotaan sen minulle. Niin. Mites valkea tässä nyt pelaa? Ja no, tässä on teemana tässä on nyt se, että molemmat on korottamassa sotilaita. Valkea näitä kolmea vapaasotilasta juuri kohta korottamassa ja musta saa sitten tässä C-sotilasta. Ja nyt on vähän kiire. Tässä on se ongelma valkealla esimerkiksi. Että jos valkea nyt vaikka siitäisi C8 kuningattaren näin, niin täältä tulisi sakkimatti. Ja sen sakkimatin tekisikin musta. Ja se tekisi sen ratsukorotuksella oikein vielä nauliten tai korostain vielä vähän hauskaa, hassua tilannetta. Ja täällä olisi sakkimatti tarjolla. Eli valkeen pitää olla aika tarkkana tässä, ettei vaan häviä peliä. Mutta valkeella on tapa saada tasapeli. Toinen on tämmöinen torilyö G4, shakki, jonka ideana on se, että jos se syö, niin tulee ratsu E3 shakkihaarukka. Ja se on tippumassa se. Ja jos nyt sit musta menisi sen syömään varomattomasti, niin täältä tulee kuningataria nyt valkoinen voittamassa. Elikkä kun tulee ratsushakki, niin parempi vaan siitä, että tätä kuningasta. Ja sitten kun toi syödään, niin tämä johtaa tasapeliin. Tämä onkin aika huvittavaa. Tämä johtaa tasapeliin, koska täältä tulee ratsushakki, kunkku väistää jonnekin. Ja sitten tulee uusi shakki. Ja tätä tasapeliä ei pysty purkamaan millään tavalla. Jos ratsu tai kunkku tulee C1, täältä tulee tasapeli, koska valkean kuningas ei voi lähteä tänne D1, koska jos se sinne lähtee, niin täältä tuleekin hieman yllättäen shakkimatti todella kauniilla siirralla. Oho, se on matti. Eli tämä johtaisi tasapeliin tämä torninlyö G4. Ja sitä ei vissiin tiedetty silloin. Tai siis ehkä tiedettiin, koska luultiin, että valkoinen voisi voittaa tämän. Mutta tämä tehtävän ratkaisu pitäisi olla tornihovin shakki. Ja tässä on nyt se idea. Että se on vähän niin kuin paljas tai raivaus, koska me halutaan korottaa tuo daami shakilla. Ja nyt jos sen syö lähetillä, niin se ei toimi, koska me saadaan tosiaan korotettua kuningatar shakilla. Ja sitten valkoinen voittaa. Ja tässä on 2 vaihtoehtoa sillä tavalla pelata, että se sotilaat ei korottuisi shakilla. Ja kirjassa sanotaan, että tässä oli kuningas G3. Niin torni H1 ja siihen lopetetaan tämä muunnelma. Ideana on, että se pääsee uhkaamaan C1-ruutua, jonka jälkeen ajateltiin varmaankin, että valkean tämän pitäisi voittaa, mutta tämä on tasa-asema. Jos musta pelaa lähettiin 4
Ja mitä Valke sitten tekee, jos Valke lähtee tornilla liikkumaan, täällä on siis shakkimatti tulossa. Ja se ei ole leikin asia ainakaan Valkean näkökulmasta. Nämä on siis shakkimatti. Joten tornia ei voi liikuttaa, pitäisi suojata tuo ratsu. Ja nyt se on aika hupaisesti kaksi kuningatar korotustapaa. Mutta sitten me löytäisiin vaan pokkana toi torni. Ja nyt täällä on tämmöinen sotilaskorotukseen, joko ratsu tai kuningatar korotukseen. Ja nyt täällä on tämmöinen opettavainen muunnelma, jossa tulisi ratsu C3. Ideana on, että jos tulee korotus, niin me tehdään ratsu shakki haarukka. Jotenka läheti tulee F3. Tämä on huikea, että musta estää ton shakki. Ja nyt tämä peli päättyisi luonnollisilla, loogisilla siirrolla tasapeliin. Ja tää tuli shakki, kunkku väistää, voidaan tehdä vielä yksi kuningatar lisää. Ja nyt on tosiaan 4 kuningatarta ihan luonnollisilla siirroilla. Mutta tää johtaa tasapeliin, koska tulee shakki, shakki. Ja nyt tässä on tasapeli shakilla, ikuisella shakilla. Ja jos tässä musta yrittää enemmän, esimerkiksi mä otan lähetti B4 ja yrittää tehdä tuota mattia B2. Tässä ei ole ihan helppo nähdä, miten se estettäisi tai suojattaisi. Tässä on ongelma, että jos kuningatarta yrittää pelata, niin sehän johtaa sitten taas ojasta allikkoon, koska täältä tulee kahden siirron shakkimatti tällä tavalla, niin sitä ei voi pelata. Voit laittakin nyt tavoille ja miettiä, miten valkoinen pelastaa tästä asemasta itselleen tasapeli. Se on todella nerokas tapa, daami H2 shakki. Kunkku lyö ja nyt me saadaan daami shakki haarukalla vaihdettua kuningattar, joka johtaa sitten siihen, että tämän jälkeen niin tästä tuleekin lepposasti tasapeli. Täältä tulee lähetti shakki uhkaa ja sen jälkeen tietokone sanoo, että peli on tasan, täältä tulee ikuinen shakki. Ja sitä ei vissiin voi estää, mutta ei mennä tähän sen enempää. Ihan hurjaa, että tällaisia muunnelmia täällä on. Miksi me laittaisiin lähettiin väliin, koska sitten voi laittaa ratsun väliin. Huuheli heijaa sentään. Noniin. No niin, mutta kuitenkin pointtina on, että tuolta tulisi tasapeli, jos korottaa G8 kuningattareksi. Jos me korottaa taas täältä kuningatar, joka on se toinen muunnelma, tulee myös tasapeli. Tämä tulee todella hauskalla tavalla. Taas se ratsu hamuilee sitä, että se pääsisi uhkaa tuota C1-ruutua, mutta sitten tässä tulee tasapeli, kun muusta tekee ratsun, tekee ikuisen shakin tästä. Tämä on ihan uskomatonta shakkia. No niin, jotenka, jos tulee tornihovi shakki, niin pitäisi pelata kunkku G3, joka johtaa tasapeliin, mutta tehtävän laatio oli sitä mieltä, että mustan pitää syödä se pois kuninkaalla, jotta ei saa sotilasta korotettua kuningattareksi shakilla. Mutta ratsu shakki voi tehdä, nyt ei voi tulla H4, koska se meni sotilaskorotus D8 shakilla. Tulee yksi ratsukorotus shakilla, toinen shakki, kolmas shakki, neljäs shakki. Ja nyt tavallaan musta haluaa pysyä kuninkaalla seiskarivillä, jotta sotilas ei voi kasiriville korottua shakilla. Uusi shakki. Ja nyt me päästäisiin tässä muunnelmassa ratsu-kvintetti-asemaan, jossa Valkea tekee parhaat siirrot, kun hän korottaa sotilaita ratsuiksi. Aivan uskomaton tilanne ja asema. Ja niinpä meillä on 5 Valkea ratsua. Guod erat demonstrandium. Tällaisilla sanoilla lopetan tämän aseman puimisen. Uskomaton asema, mutta tässä on pieni virhe, koska oikeasti tornihovin shakki pitäisi riittää vain tasapeliin. Mutta erittäin kauniilla tavalla tasapeliin ja erittäin kauniilla tavalla musta häviää, jos se lyö ton tornin kuninkaalla. Eli täältä tuli ratsuilla uskomattomasti millä ratsulla shakkimatti. Jees. Tällainen tänään. Kiitos, kun olette siellä. Voit peukuttaa videoita, jos haluat. Ja ensi viikolla sitten mennään tragikomedian pariin. Emme siis kuitenkaan katso minun omia pelejä, mistä saa paljon tragikoomisia esimerkkejä. Mennään ihan tämä Kurt Richterin kirjan mukaan. Siihen asti moikka moi!